kanavako? Niin. Paljonko sellaisen kaivaminen oikein maksaisi? Älä nyt. Sinä olet ammattilainen. Kai sinä sen osaat arvioida. Hinta riippuu tietenkin kanavan pituudesta. Niin, tietenkin. Paikkakin vaikuttaa hintaan. Alava ja Kukkulainen seutu ovat kaksi aivan eri asiaa, kun ryhdytään kaivamaan. Niin, mutta jos seutu on alavaa. Mitä sinulla on mielessäsi? Miksi kyselet tuollaista? Aion järjestää kanavan maahan, jossa on vesipula. Tosiaanko? Minä olen tosissani, isä. Ajatus on tietenkin kovin kiltti, mutta en usko, että voit toteuttaa sitä. Mikset? Sinun pitäisi hankkia valtavasti rahaa. No meitähän on kaksi. Keitä? Meitä tietenkin. Meitäkö? Niin, sinä ja minä, ja jos saamme muita mukaan, perustamme komitean. Minkä nimisen? Nimisen? No ei kai komitean nimellä nyt niin kamalasti väliä ole. Mistä aiot hankkia tarvittavat rahat? Minullapas onkin ihan loistava ajatus. Minkälainen? Katsopas tuota. Oo. Onko tuo vesiruohonleikkuri? Aika hieno vai mitä? Onhan se, mutta me myyrät emme pidä vesiruohoja herkkuna. Meidän ankkojen perheissä taas on usein kamalasti lapsia ja olen varma, että niittokoneestani tulee valtava menestys. Jää. Minä autan sinua tietenkin parhaan taitoni mukaan, Alfred. Kerron suunnitelmastani Ollille, Hannulle ja Hanskille, ehkä hekin auttavat. Kyllä varmaan, mutta tästä taitaakin paisua suuri juttu. Pitäisi saada joku kuuluisuus innostumaan siitä ja tulemaan tueksemme. Siis kuka? Nyt tiedän. Kävisikö kuningas? Itse kuningasko? En tiedä, onko se niin hyvä ajatus. En oikein usko, että tällainen auttaminen kiinnostaa häntä, vaikka mistä sen tietää. Niin, tiedä häntä. Kerrotaan, ettei kuningas juuri piittaa politiikasta. Mistäs kuningas sitten voisi olla kiinnostunut, jollei juuri politiikasta? Ihanaa. Mikään maailmassa ei kyllä vedä vertoja höyryävä kuumalle limonaadikylvylle. Majesteetti! Anteeksi, että häiritsin, mutta voisiko majesteetti mitenkään nousta ammeesta? Miten niin? Vastahan pääsin tänne. Ei, majesteetti, olette kylpenyt yli 2 tuntia. Varpusten uusi lähetilässä on odottanut ikuisuuden. Kai sinä nyt voisit hoitaa asioita edes sen aikaa, kun minä käväisen kylvyssä. Se ei käynyt mitenkään päinsä, koska lähettiläs tarvitsee teiltä virkavaltakirjan, majesteetti. Voi, miten vaivalloista. Hyvä on, minä nousen. Alfred, minne sinulla on noin kiire? Hei vaan, Olli. Minä olen myynyt tänään jo 2 leikkuria. Minulla onkin nyt paljon rahaa, joka minun täytyy viedä kiireesti kotiin turvaan. Olet tehnyt hienoa työtä, Alfred. Minullakin on sinulle rahaa kukkarossani. Ihanko totta? Voi miten olet kiltti. Kiitos kamalasti. Ole hyvä. Ei sitä kyllä paljoa ole. Ei se mitään. Siitäkin on apua. Olet jo kerännyt meille vaikka kuinka paljon kanavarahaa. Emme näköjään tarvitsekaan kuuluisuuksia. Emme niin. Me tavalliset eläimetkin pystymme keskenämme vaikka mihin. Summa ei kuitenkaan vielä taida olla koossa. Lisää tarvitaan. Niin tosiaan tarvitaan. Näytän sinulle kirjanpitomme tässä jonakin päivänä. Ole varovainen, Alfred. Kaikki tietävät keräyksestämme ja sekin tiedetään, että rahoja säilytetään sinun talossasi. Sana leviää. Totta kai olen varovainen. Raha on tosi tärkeää. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
minne tuo mukelo vie niitä rahoja? Nyt en näe niitä enää, en näe niitä enää. Iltaa, Korppi. Iltaa, Mauri. Mitä sinä siellä ikkunassa teet? En mitään. Kulin tästä ohi ja päätin käydä kurkkaamassa Alfredia. Että onko kaikki kunnossa? Niin, ja? Ja niin, Alfred. Kyllä, hän on kotosalla, mutta hänellä näkyy olevan puuhaa, joten en taida mennä häiritsemään. Lähdenkin tästä. Kerro terveisiä. Kyllä minä sinusta kerron. Nähdään taas, Mauri. Terve vaan. Muista vai, Korppi? Katsokin, mitä teet, sillä minä pidän sinua silmällä. Kuule, ole varuillasi. Minä olenkin. Kukaan ei pääse käsiksi meidän rahoihimme. Toitko sinä minulle mitään tänään? No en. Katsos kun... Katsos mitä? Sovimme, että syömme tänään yhdessä päivällistä. Siksi tulin. Ihan katsotta. Minä olin unohtanut koko jutun. Ei se mitään. Voi anteeksi. Minä menen heti laittamaan ruokaa. Katsotaanpa. Mitäs meillä onkaan? Onkohan nyt kaikki hyvin? Olen vähän huolissani.